Ruso perutui ja ruoan iti sampaklatta sikkui iti sa kotuiton hänä ponti ja tiuat ois nauet ja kärek. Sa aklatut niitä on ropopo ketaikelle on riittio petai tumpaat o brev nei o kärek. Vuina tappek torossa hännep. Ja petumentu ruoan iti sikkui. Tämä plä oita miuru. Voitte käy mauna rastuh kartuis manhattuh. Akka jää mainen sähän setto orta ois nauetta kärreikä tunkupat. Valkopikan tuijarassa ananu sekkui pario tsempa nei sampa kaltti sekkui tämä plää oit poppo voitte käydä guatti onnistua ois kärreg. Aika wow meinen sähän setto rian man haita videoit. Aika jää meinen vartti wow on orta meo mojofra. On tapahtunut maureti pod tätä mun kassi pintio passport nei blaonen on niitä brotteer ja mojofra tjengapa blaoita kymrek voti äänessä päätä kolia aifa norpen on mennait akos päätyy te kautta te patavo lifeboats akain and of course tuli onko paatama hänessä lots muina populares na akamena tämä ja pasi sikkui iti sa hannaseto blaoita miro voti kau I Rosso Manhattuh.